Se on niin kuin tärkeä asia niin kuin jatkon kannalta ja ollaan siihen tietysti kiinnitetty huomiota jo nyt, että ei voi tehdä kaikki asioita yksin. Pakko olla niitä niin kuin kavereita ja apukäsiä sitten niin kiireisimpinä aikoina ja joitain toimintoja pitää ulkoista. Joo. Oikein mahtavaa helmikuista huomenta tai milloin ikinä lähetystä kuuntelettekaan on Bronxcast, jakso numero 126 ja pienenä esittelynä, niin kyseessähän on markkinointitoimisto Ruukki Communications Oyn hassun hauska keskusteluohjelma, jota juontaa yrittäjä Arttu Käyhkö. Aiheemme pyörivät yrittäjyyden, markkinoinnin, viestinnän, liiketoiminnan kehittämisen ja sen sellaisen ympärillä ja viisauden tänne saamme aina tuontitavarana. Tällä kertaa sitä edustaa Kari Varis. Tervetuloa. Kiitos. Mikä teillä nuorilla on noiden viiksien kanssa? No, en ole niinkään nuori, että on 39-vuotias. Se jäi ehkä toissa vuonna vähän päälle. Että välillä on lähtenyt pois ja sitten välillä ne vähän kasvaa. Että no, mutta ihan ehkä se tuommoisen metsurihommia tehdään kesäisin, niin ehkä se siihen vähän kuuluu. eli edustat tätä metsuriseksuaali. Joo, kyllä. Vähemmistä. Joo, hyvä. No se siitä sain otettua tuon asian sydämeltäni. Mutta Karihan tunnetaan ehkä näillä huudilla parhaiten hiihtäjänä. Sulla on pitkä ja menestyksekäs ura, joka jatkuu toki edelleen. Muun muassa ensi sunnuntaina Finlandia olet menossa. Juuri tuossa tämän viisauden kuuli ja 12 voittoa siellä alla, että ihan suht komea. Ja jos nyt voitat, niin lähtee viikset. Niin. No lähtee, että kyllä ne kerkee taas kasvamaan S50. Se on ehkä toinen kisa, minkä tuu hiihtämään tänä kautena vielä. Että. Joo, kiva. Ja enempi Karja tänään hätyyttelen yrittäjyysasioista, eli olette kollegasi Jouni Ratilaisen kanssa perustaneet tuossa syksyllä Hiihtokulma Oyn Pärnälle ja puhutaan vähän siitä, että miten se on lähtenyt ja mitä kaikkea tämä yrittäjäasia nyt niin kuin pitää sisällä ja miten siihen suhtaudut ja onko kyseessä pitkäaikainen unelma ja näin poispäin. Ja, hiihdon ihmeellisessä maailmassa ollaan tänä talvena oltu toisessakin keskustelussa, eli Vauhti Speed Oyn Esa Puukilainen oli joulukuussa vieraana, niin vähän erilainen näkökulma oli tämmöistä tuotekehittämistä hyvin vahvasti siinä keskustelussa. Ja linkkaan sen tuohon, niin käykää kuuntelemassa, jos kenen ei ole vielä näin tehnyt. Mutta hei, otetaan vielä vähän syvempi esittely, niin kerro pikkusen itsestäsi vielä, mitä äsken en tuossa ehtinyt paljastaa. Joo, eli joensuulainen 39-vuotias. Täällä aina asunut ja urheillut ja opiskellut, että 35-vuotiaaksi asti lähes ammattimaisesti urheilu ja sen jälkeen muutamia yrityksiä perustanut ja siinä sen ohella myös yrittänyt pitää itsensä kunnossa, että hyvin vahvasti niin kuin täällä Joensuussa vaikuttanut koko elämän. Seuroja oli paitsi Kataja, niin kävit muuallakin. No kävin Kiteellä, kävin ja sitten tulin taas Katajaan ja sitten oli Kouvola hiihtoseura. Joo. Muistan, sieltä lähdettiin Ilmajoen kisailijoihin ja nyt ollaan Pohjanmaalla oltu. Joo. Eli edustat nyt Ilmajoen kisailijoita. Joo, kyllä. Pikkusen viime kauden jälkeen toiminta on hiipunut siellä, mutta en nähnyt syytä, että haluaisin vaihtaa enää tässä vaiheessa. Joo, mutta majas pidät kuitenkin täällä Joensuussa. Joo, noljakas. Muistan, aloitin urheilutoimituksen esimiehenä Sanomalehti Karjalaisessa. Mikäköhän se vuosi nyt olisi voinut olla, 2010 varmaan aika lähellä. Ensimmäisenä työpäivänä niin tuli tämä sinun seurasiirto Katajasta Kouvolaan. Sanoppa se vuosi, siellä sen paremmin muistit. Se on ollut 2010 todennäköisesti. Joo, no niin, kyllä se aika huudella oli. Ja siinähän oli sitten ihan säpäkkä ensimmäinen työpäivä ja muistaakseni otin vahvasti kantaakin. Joo, siinä oli kaiken näköistä selkkausta. Otin vahvasti kantakin tähän asiaan aamupäivän perehtymisellä, mutta eihän sitähän se toimittajan työ on, mutta siitä jäi niin kuin mieleen ja kiva, että tiemme kohtaavat tälleen myös. Ja nykyisin olen itsekin hyvin ahkera kuntohiihtäjä. Ahkera tarkoittaa 5 kilometriä viikossa noin, mutta ei ihan Finlandia vielä. Mutta hei, kerro vähän tästä hiihtokulmasta. No
se lähti aika nopealla aikataululla sitten liikenteessä, että viime kevättalvella tuli tieto, että Liperin kunta myy rakennuksia Pärnävaaralla ja sitten sinne pohdittiin, ei niinkään pitkään sitten Ratilaisen Jonin kanssa, että tehdäänkö siitä tarjous ja perustetaan se hiihtokauppa nyt viimeinkin sinne Pärnävaaralle, kun tässä on mahdollista tehdä se tällä hetkellä, että se ei aikaisemmin oikein ole ollut mahdollista, kun se on ollut Liperin ja Joensuun kunnan yhteisomistuksessa ne rakennukset ja alueet. Niin. Sitten siinä ei hirveästi mietitty ja laitettiin sitä tarjous vetämään. Ja tarjouksen vastaaminen tosin kesti aika pitkään, että se on tottunut tekemään nopeita liikkeitä, niin sitten päästiin vasta rakentamaan tuossa tai remontoimaan sitä rakennusta niin kuin itsemme näköiseksi tuossa syyskuun alussa. Niin. Joo. Mutta onhan siinä monia vaiheita, että tavallaan että mitä tuotemerkkejä saat myyntiä, että uusi yritys ja vähittäiskauppaa aloitat, niin se ei ole niinkään itsestäänselvyys, mutta kyllähän ne aikaisemmat kontaktit tuolla hiihtomaailmassa niin auttoi siihen, että saisit ne parhaat merkit sinne ja tuotteen niin. Joo. Hyllä. Se Pärnähän, jos joku on onnistunut uutispimennossa olemaan, niin kehittyy nyt vinhaa vauhtia, että siellä on ensilumelatua ja palveluita kehitetään ja tosiaan on uusia toimintoja tullut siihen, että kannattaa käydä siellä tänä talona pyörähtämässä, niin vaikka mehulla ja munkilla, jos nyt ei hiihtämään halua lähteä ja on siellä mäkiä ja kaikenlaista touhua. Mutta oletan kuitenkin, että tämä yrittäjyys asia sinänsä nyt ei tullut ihan tänä syksynä, että hei, että Pärnältä saa vuokrattua tiloja, niin keksitäisiin jotain. Että teillä on siinä kuitenkin, oli Jounin kanssa jo pitempi aikainen pohdinta, että tämmöinen olisi ihan makea kuvio kopasta. No joo, ollaan sitä mietitty, ollaan seurakavereet oltu ja sitä myöten kaverus lähtenyt ja molemmat ihan kohtuukovia myymään ja tietysti se, että on urheiluuraa molemmilla takana ja joutunut sen verkoston siihen rakentamaan, että on apukäsiä ollut, ei ole tarvinnut yksin pyörittää niitä hommia, että sitten yrittäjiä on ollut siinä lähipiirissä, niin ehkä se on niin kuin auttanut siihen, että uskaltaa ottaa riskiä. Sitten kun lähdetään tekemään jotain, niin tehdään sitten täysillä, että sitten ei painata enää jarrua, kun se päätös on tehty. Miten sitten nyt muutama kuukausi on tätä takana, niin eli ensimmäinen talvi, niin miten se on lähtenyt? Ihan odotusten mukaan, vai oliko mitä odotuksia tälle ekalle talvelle? No oli meillä laskelmat tehty tästä ekasta talvesta ja kyllä se on niin kuin ylittänyt se myynti ne tavoitteet, että okay. Se on positiivinen asia ollut, että välillä tietysti tuntuu, että poltetaan vähän kynttilää joka päästä, että meinaa tietysti väsyttää, mutta laiskaa se töitä luettelee. Ja, mutta on meillä silleen ollut siinä yhdestä kahteen niin apukättä aina mukana sitten viikonloppuisin varsinkin, että ollaan saatu palveltua asiakkaita. Että ollut vauhdikas lähtö ja en kyllä kadu sitä, että tuohon on lähdetty. Mukavaa homma. Miten tämähän on sinänsä ihan iso asia tämä, että kun siihen nyt hurahtaa ja huomaa, että hei, hommahan meneekin vähintään niin hyvin kuin oltiin varovasti osattu odotella, että se työmäärä pysyy kurissa, koska kyllä se aika helppoa itsensä uuvuttaa näissä hommissa. Niin miten sinä siihen suhtaudut? Sitten kuitenkin vielä paljon urheilet ja näin pois, mitkä on tietysti hyvä vastapaino, mutta toisaalta sitten, jos rupeaa menemään burnoutin puolelle, niin se sitten kova liikunta niin tunnetusti niin käytännössä kuormittaa niin kuin samalla tavalla kroppaina kaksi asiaa. Niin miten olet niin kuin nähnyt, että onko se vaan, koska sekin on itse asiassa, mitä mä tiedän, niin Petolissa ajattelee, että se, että tämä on nyt tämä jakso, että sitten höllätään. Ja teillä tietysti tämä sesonkin luontus, jos helpottaa varmaan ehkä tilannetta, että siellä ei kesällä ole toimintaa, mutta miten olet tätä käsitellyt? Jutteletteko Jounin kanssa tämmöistä asioista, että miten tämä nyt pysyy niin kuin jaksamisen näkökulmasta näpissä tämä homma? No kyllä sitä on juteltu, mutta ei välttämättä riittävästi, että kotona tulee kyllä palautetta, että sitten tekee muita hommia läppärillä sitten iltaa, että tuntuu, että sitten semmoinen niin kuin ajankäytön tehokas hyödyntäminen silloin, kun on valveilla, niin aina on vähän
vähän ongelmallinen. Että siinä on muutama muukin asia, mitä sitten pitää mulla pyörittää tässä talviaikana. Niin kyllä se on niin kuin tärkein asia niin kuin jatkon kannalta ja ollaan siihen tietysti kiinnitetty huomiota jo nyt, että ei voi tehdä kaikki asioita yksin. Pakko olla niitä niin kuin kavereita ja apukäsiä sitten niin kiireisimpinä aikoina ja joitain toimintoja pitää ulkoista. Joo. Tämähän on niitä semmoisia tärkeitä investointeja, että sekin houkuttaa. Se tietysti ehkä kun vähän kokeneemmalla iällä ja sulla tietysti jo niin kuin yrityksiä ja muita palataan niihin, niin siellä taustalla niin ehkä ymmärtää sen, että siinä jos rupeaa liikaa ahnehtimaan, että hei nyt jos ei oteta tähän näitä apukäsiä, niin meillä jää itselle vähän pikkusen enemmän tähän niin kuin yritykselle fikkaa ja voi vähän ehkä nostaa omaa palkkaa ja muuta, mutta se on niin kuin tietyllä tavalla tuhon tie, että kyllä niin kuin fiksu yritys sen pistää sitä pääomaa takaisin toimintaan ja ottaa hyvin niin kuin rauhallisesti, niin varsinkin ensimmäistä ajat ennen kuin se on sitten tukevalla pohjalla, niin oletan, että teille nyt ei tällaista niin kuin huumaa tule siitä. Että, ei todellakaan, että siinä on sen verran hyviä tyyppejä meillä apuna, että se kyllä ei, niin kuin, ei jää siitäkin, että eikö voisi maksaa sitä palkkaa, mitä he tekee sitten meille. Että. Mites kamat mahtuu Lamborghiniin? No ei ole vielä Lamborghiniä, mutta katsotaan. Jouni on kyllä puhunut, että auton vaihdosta, että en tiedä minkälaista tulee sitä olemaan. Palataan Jouniin hetkeksi, eli te tosiaan niin olette pitkäaikaisia kavereita ja niin kuin pohtineet tätäkin asiaa jo pitemmän aikaa. Eikö hirvitä lähteä ystävän kanssa rakentamaan tämmöistä, koska kuten vanha sanonta sanoo, niin paras tapa tehdä ystävästä ex-ystävä on perustaa yhteinen firma. Niin oletteko te tämmöistä asiaa pohtanut ja oletteko te ihan tehnyt semmoista juridista backupia tietyllä tavalla osakassopimuksia tämän tyyppiset, että suhtaudutte asiaan myös sillä tavalla, että tässä kaikkea voi niin kuin käydä vai miten te olette tätä asiaa käynyt läpi keskenään? Ei sitä välttämättä riittävästi ottaa, ei olekaan käyty läpi, että tuo on ollut hyvä sparaamaan Mika Hyttinen Libertekissä tästä asiasta, että varmaan ei oltaisi edes puhuttu asiaa läpi, mutta hänen kanssaan niin ollaan istuttu 300 pöydässä ja on ottanut esille sen, että se on todellakin yksi riski, että siinä 10 tuntia päivässä, kun katsot toisen naamaa ja kuutena päivänä viikossa, niin on kuullut tarinoita ja kuunnellut, että ei se aina ihan ole mennyt putkeen. Voi aika nopeastikin mennä sitten välit poikki. Kyllä. Joo, se on vähän niin kuin avioehtotyyppinen asia. Niin kuin esimerkiksi yhtiön kumppanin Villen kanssa me tehtiin hyvin perusteellinen osakassopimus silloin ihan alussa, vaikka elettiin kuheruskuukautta ja kaikki oli ihanaa ja muuta, mutta ymmärrettiin ja se otettiin siihen juristiin ja tehtiin. Ja sitten 4 vuotta myöhemmin niin kuin tilanne muuttui ja Ville lähti pois ja ei siinä tarvinnut siihen osakassopimukseen tukeutua, mutta olisi siinä voinut olla sitten niin kuin omat kähinänsä. Niin, iso. Mutta Ville fiksuna kaverina tietysti niin nämä asiat meni hyvin kivuttomasti, mutta hyvä esimerkki siitä, että tilanteet voi muuttua. Ja tämäkin tapahtui tosi nopeasti, että tuli vaan, niin kuin, mä ilmoitin, että nyt on hänellä niin kiintiö täynnä tätä hommaa ja uudet kuviot jo niin kuin tietyllä tavalla selvillä, niin se olisi ollut tosi rankkaa ruveta siinä niin kuin vääntää kättä ja riitelemään siinä kohtaa. Siinä oli aika paljon muutakin mietittävää meikäläisellä. Niin, että tämä kannattaa suhtautua siihen silleen, niin kuin sanotaan, viileen järkevästi ja vakavasti. Mm. Eikä se ole niin kuin loukkaus toista kohtaa, jos tämmöisen asian niin kuin ottaa esille. Tämä ihan niin kuin kaikkia pienyrittäjiä niin kuin koskien tällainen asia. Kyllä, ja se varmasti meidän tapauksessa vielä, että itsellä on jollain tavalla vielä kilpailee ja sitten pyörittää hiihtotallitoimintaa, niin sitä aikaa menee muuallekin, että sitten toisen jaksaminen pitää miettiä, että kyllä, mitä se siinä välissä on. Kyllä. Mites oletko te vähän liittyen samaan aiheeseen, niin funtsinut tietynlaisia roolituksia siinä, että molemmat olette tietysti asiantuntijoita. Se olisi helppo, kun sinne tulisi joku käyhkö maallikkona, niin mulla olisi varmaan muut hommat kuin neuvo niin kuin välineissä ja huoltaa niitä. Mutta kun teillä molemmat olette asiantuntijoita, niin teettekö se samoja juttuja vai onko siellä teillä roolit jo täsmentynyt? Kyllä me hyvin pitkälti niin kuin samoja juttuja tehdään, että se on myynti on niin kuin meillä molemmilla, mihin osallistutaan ja niin kuin asiakkaiden kanssa ollaan tekemisissä. Että siellä huoltopuolelle yleensä otetaan sitten enempi sitä niin kuin apukäsiä, mutta hekin tietysti on kaupan puolella. Mutta sitten jos ajatellaan niin kuin ostoja ja
että minkälaisia määriä ostetaan ja mitäkin, niin sitten siitä keskustellaan ja minä teen sen lopullisen päätöksen siitä, että no tehdään vaikka näin. Kumpi sitä on toimitusjohtaja? Jouni on toimitusjohtaja. Joo, no niin, joo. Ootko siinä hallituksen puheenjohtaja? Hallituksen jäsen aina. Et se mulla on enemmän niin kuin tuo sähköposti ja tietokoneella olo sitten minun vastuulla. Ja sitten Jouni tietysti rakennusalan yrittäjänä ollut 16 vuotta, niin aika vahva näkemys siitä sitten, että miten remontoja ja muuta. Ja. Että seinää on kaatunut viime viikollakin siellä, kun ollaan lisätilaa tehty rakennuksesta. Että ei ole selkeät roolit, että se on. Mutta kuitenkin täsmentymässä jo. Kuitenkin. Kyllä. Joo. Mites siellä on tosiaan Jounilla vahva yritystausta ja sullakin on pari muutakin yritystä. Kerro niistä lyhyesti, eli metsäalan. Joo, metsähoitoyritys, että silloin koronakeväänä niin kaverin kanssa mietittiin, että mitä sitä tehdään. Tämä, hän oli valmistunut just metsähoitajaksi ja ei ollut töitä. Niin. Sitten puhuttiin, että ehkä niitä ei ulkomailta tule niin paljon tekijöitä, että kokeillaan tuota metsäpuolta, että lähdetään tekemään. Ja itse tietysti heti pistin yrityksen pystyyn ja aloin soittelemaan isommille firmoille, että täällä olisi tekijöitä. Ja kaveri sitten pikkusen rupesi peruuttelemaan ja ei lähtenytkään siihen, niin sitten se jäi mulle itselle. Ja ensimmäisen vuoden opiskeli itsekseni niitä hommia ja sitten toiselle vuodelle vähän sai apukäsiä, oli urakoitsijoita ja viime kaudella oli sitten kymmenkunta. Joo, no niin, kiva. Että se on ihan mukava homma. Ja sitten nyt on toinen kausi Team Kaskipuun hiihtotalliin pyöritään, että siihen on sitten oma yritys, että semmoinen kymmenkunta ulkomailla käytävää tasatyöntökilpailua kuuluu siihen. Nyt meidän porukka oli Ruotsin Orsassa viikonloppuna ja Vaasa lopetti ja kohti mennään kahden viikon päästä. Että siinäpä se aika menee ja itse olen siellä Kaskipuun reissulla mukana pääsääntöisesti. Että yritän sieltä sitten reissusta käsin tehdä sitten hiihtokulmahommia. Kun sullakin on tosiaan aiempaa yritystausta ja Jounilla vielä vahvemminkin, niin oliko lukujen valossa helppo lähteä tätä hiihtoneuvosta niin kuin rakentamaan ja tekemään budjetteja ja miettimään niin kuin kassavirtotavoitteita ja tämmöisiä. Eli oliko niin sanotusti luvut niirissä, mikä monesti aloittavalla yrityksellä niin kuin ei ole, että lähdetään se osaamisen kautta rakentamaan ja enemmän se uskontokymppi ja matikka nelonen yhtälö. Niin kuin vaikka mulla ja Villellä nyt ihan puhtaasti niin kuin näin oli ja se homma meni niin kuin siihen näin niin kuin ihan mallikkaasti, mutta kyllä se niin kuin työtä ja tuskaa se on, kun siinä tietty se ennustettavuus puuttuu ja semmoinen ehkä se näkymä pitemmälle ajalle, että mitä tämä vaatii, että me ollaan tuolla, missä me halutaan olla. Ja ehkä siinä arjessa ei kerätä miettiä, että missä me nyt oikeasti halutaan olla. Että se on semmoista day to dayta koko ajan, mikä käy jossain vaiheessa niin kuin raskaaksi, niin kuin meidänkin tapauksessa huomattiin. Niin. Miten teillä? No varmaan oli hiihtokulmasta kysymys. Joo, niin lähinnä siitä kyllä. Joo. Niin, no toki se hirvitti, että siinä oli Aaposkiin aikaisempi yritys Visserin jälleenmyyjä tuossa Lehmossa, niin hänen kanssa tehtiin sitten liiketoimintakauppa ja ostettiin hänen varastossa, että heti niin kuin luvut oli kuusinumeroiset siinä alkuvaiheessa, että miten sitä saadaan maksettua ja sitten ostettiin kiinteistö sieltä Pärnävaaralta, niin se alkoi se niin kuin, kulupuoli oli aika kova siinä alkuvaiheessa, että miten tämä saadaan pyöritettyä silleen, että tämä on niin kuin järkevä taloudellisesti, että et korot on nousussa ja yrityslainat on kalliita, niin ollaan sit yritetty sitä niin kun jotenkin pitää hallinnassa ja olla maksamatta palkkaa ensimmäisenä vuonna yrittäjille. Että silleen se pyörii. Kovin monta vuotta se ei pyöri silleen. Ei. Et sekin, se tietynlainen, niin kuin ymmärrän teidän tilanteet ja en nyt ole mikään yritysneuvoja tässä, mutta on niin kuin pitkässä juoksussa se on kestämätöntä, että mennään siitä, että ei itselle nosteta niin kuin palkkaa ja muuta. Että kyllä tässä niin kuin yrittäjyyshommassa se, että happinaamari itselle ensin, että pystyy operoimaan ja katsomaan niin kuin kirkkaan silmin tätä tilannetta ja mitä nyt, niin se on aika hyvä
tietyllä tavalla niin kuin neuvo. Varsinkin silloin, kun esimerkiksi tuli tämä korona, niin siinä oli monet yritykset niin kuin ihan kusessa. Mm. Ja oli näitä keissejä, että yrittää itse sitten niin kuin paino ympäri pyöritä päivää ja maksanut itselle mitään, että sai pidettyä niin kuin työntekijät duunissa, mikä on tietysti erittäin jaloa ja tapauskohtaista ja niin kuin yksityiskohtia, mutta niin kuin kovin pitkään se sellainen yhtälö niin kuin ei vaan yksinkertaisesti pelit. Ei, että on sitä niin kuin, on seurannut aika tarkkaan sitä, että se on aika terveellä pohjalla nyt se kassavirta, että mä luulen, että meillä on niin kuin, kun kausi loppuu, niin hyvä tilanne, että kyllä se niin kuin on poikkeuksellinen. Siinä mielessä, että ei niin kuin itsellemme makseta siitä, mutta joo, jatkossa se tulee muuttumaan. Miten te ennustitte, jos puhutaan niin kuin nimenomaan tästä tulopuolesta kassavirrasta, niin että pystykö sitä mitä ennustaa? Täällä on tietysti aktiivihiihto ja sitten on kilpahiihtopuoli, josta kaksi tärkeää on niin asiakasryhmää, eikös näin? Kyllä. Joo, niin miten sitä pystyy niin ennustamaan? Se oli niin erittäin vaikea, kun eihän periaatteessa niin A-poskiin lukujakaan ei olla nähty, että mitä se on. Että kyllä me tehtiin niin semmoinen karkea laskelma Exceliin, että paljon huollon osuus ja paljon myynti ja välinevuokraus ja hiho-opetuskoulutus, että kyllä se niin kuin, se tuntuu aika tuskaiselta sitä niin kuin työntää siihen Exceliin, että kun ei niin kuin mitään niin kuin hajua siitä, että mitä se tulee olemaan. Ja ei niin kuin sanotaan, että joku markkinointi, niin ei oltu laskettu, että paljon siihen pitää laittaa rahaa. Joo, minä pyörittelen täällä päätä. Niin, sen takia, että ne on tultu. Joo, sitä ei niin kuin, vaikka tietysti ja tuo, että pääsette niillä verkostoina liikkeelle ja muuta, mutta niin kuin jossain kohtaa on pakko niin kuin ruveta miettimään sitä markkina- ja viestinnän asioita myös. Että, mutta ei nyt mennä siihen joo, tässä. Joo, no kyllä siihen pitäisi mennä, että se on päivän pari, niin aina me heitän sitten Jounille ajatukset, että pitäisikö se vähän markkinoida ja sitten no tehdään niin. Pitää olla tuohon Libertekin yhteydessä. Niin. Saisiko siellä vähän jeesiä niin tähän, niin kuin monesti on saanut, terveiset sinne porukolle muuta. Mutta tietysti jonnekin se on saatu niinku se viestin perille, että ei mitään massiivista markkinointia, mutta varmasti on kehitettävä ja paljon siinä. Joo, kyllä. Ja eikä siinä, mitä jollain on pakko lähteä niin tässä teidänkin tapauksessa liikkeelle, että se markkinointikin on niin tietyllä tavalla vähän hankalaa hirmu tarkkaan pläänätä, kun ei yhtään tiedä tietyllä tavalla, että miten se lähtee niin rullaamaan. Mutta nyt kun on tullut viisautta, niin sitä on varmaan niin tietyllä tavalla helpompi suunnitella, että on vähän kassassakin rahaa ja ymmärrystä tullut ja sitten se lähtee. niin, mutta kuitenkin, että jotain kuitenkin niin ymmärrystä, että mitkä on ne vivut tässä teidän kuviossa. Miten tässä jonkunnäköistä suunnittelua teitte, niin miten pitkät näkymät teillä on niin kuin tulevaisuuteen, että onko siinä, oliko se nyt tämä, että kun tuli kiire lähtö, niin tämä talvi mennään nyt ja katsotaan mitä tulee ja aika paljon omalla työpanoksella sitten, niin kuin kompensoidaan aukkoja sivistyksessä ja muuta, mutta sitten niin kuin, onko tarkoitus esimerkiksi ensimmäisen sesongin jälkeen niin istua alas ja miettiä, tehdä tietynlaista niin kuin strategista suunnittelua, johon sisältyy sitten varmasti nämä markkinoinnin elementit ja muut, ja katsotte, että missä me nyt halutaan olla sitten 1, 2, 3 vuoden päästä, mikä ikinä se aikajakso onkaan. Niin onko tällaisia ajatuksia, että se ei mene niin kuin vaan semmoisena arjessa niin kuin tukkaputkalla painamisena niin kuin vuodesta toiseen, koska sen tiedän, että se niin kuin vie voimia. Joo, ehdottomasti se on semmoinen asia, mikä pitää niin kuin tehdä ajan kanssa sitten, että se nopeasti menee siihen, että lähdetään sitten muihin sesonkitöihin Jounin kanssa tuossa ja unohdetaan se puoleksi vuodeksi tuo firma, mutta se on tietysti, kun siinä on liiketoimintaa yritetään kehittää ja mietitään, että mitä me tuodaan siihen rakennukseen. Ja nyt meillä siellä on tilaa tuoda sinne esimerkiksi hiomakonetta ja muuta, että se suunnittelu, että se ei ole sitten syys-lokakuussa, että mitäs me tehdäänkään tänne. Kyllä. Samanlaisella kiireellä kuin edellisenä vuonna. Että ehdottomasti pitää olla niin kuin tulevien vuosien suunnitelmat niin kuin selvillä sitten, kun ollaan palveerattu keväällä tämän kauden jälkeen. Miten, tuleeko tämmöistä esimerkiksi välinevalmistajien kanssa tehtävistä sopimuksista niin tiettyä vakautta, että onko ne pitkiä sopimuksia vai lähdetäänkö suunnittelemaan tietyllä tavalla talvikerrallaan tässä teidän businessissä? Kyllä se käytännössä on talvikerrallaan, että ensi kauden ennakot-ostot on tehty tässä jo
vuodenvaihteen molemmin puolin, että sitä joo. pitää niin kuin elää aika paljon eteenpäin sitä asiaa ja miettiä, että tuleeko tämä homma kasvamaan vai myyvänkö me vähempi ensi vuonna. Mikä sinun oma polkusi yrittäjänä on? Oletko sitä pohtinut? Eli se, näen itse sellaisena tietynlainen keskeisenä asiana, että on se yrityksen puoli ja haluan, että se yritys menee näin ja sitten siinä käsikädessä se, että minun oma, että minä haluan, että minun polku menee näin. Taas peilaan nyt, anteeksi puhun itsestäni ja ruukista, mutta tietyllä tavalla nyt viime syksynä päästiin 6 vuoden harjoittelun jälkeen siihen pisteeseen, että tänne tuli hallinnollinen ihminen. Eli Korkalaisen Anun liiketoimintapäällikön tittelillä otti minulta pois sitten nämä hallinnolliset asiat, koska olin jo pitkään huomannut, että minä olen käytännössä paskatoimistosihteeri, enkä yhtään enempää. Toki siinä nyt on asiakastyötä ja tarjousten tekemistä ja tämmöistä, mutta aivan liikaa niin kuin meni aikaa siihen ja nyt ne on saanut pois, niin tämä on vapauttanut ihan kamalasti energiaa sitten siihen aitoon suunnittelutyöhön ja siihen asiakastyöhön ja muuta, missä se kuitenkin se intohimo on niin lepää. Niin miten sinä tässä, kun on kuitenkin se hiihtotausta ja vielä niin kuin huipulla edelleen ja olet intohimoisesti varmasti siinä niin kuin asiakaspinnassa auttamassa ja muuta, niin näetkö sinä, että se on se sinun rooli vai että tässä hiihtokulma kasvaa ja ehkä mitä ikinä suunnitelmia siellä on, niin voisitko sinä kuvitella olevassa esimerkiksi niin kuin siellä niin kuin tietyllä tavalla operatiivisessa toiminnassa ja muut tekee sen kenttätyön ja Jounin kanssa katsotte, että bisnes rullaa vai onko sinun tavoite olla hamaan tappiin siellä ladun varressa? No se on yksi asia, mitä olen miettinyt, että se on niin kuin mukavaa olla siellä niin kuin asiakkaiden parissa, yrittää löytää se parhaan ratkaisun aina asiakkaalle ja sitten toisaalta ehkä meidän ala on semmoinen, että se ei ihan pelkästään onnistu ainakaan tässä vaiheessa vielä, että toinen pyörittää paperit ja muut hommat, että pitää olla niin kuin ihan siinä ladun varressakin. Mutta jos sen saapii jotenkin kehitettyä sen meidän liiketoiminnan ja saadaan kasvuun se, että mitä se nyt onkaan, niin kyllä siinä vaiheessa niin varmaan sieltä niin kuin myymälän puolelta niin pitää jonkun poistua vähän toisaalle, että aika näyttää. Miten itsesi tuntien, niin ootko kärsivällinen ihminen? Eli näetkö vaikka, että 5 vuotta on lyhyt aika, että tehdään näitä vaikka tällä mallilla nyt nämä seuraavat vuodet ja ruvetaan sitten niin kuin funtsiin myöhemmin vai että hei, että ensi vuonna pitää muuttua tämä ja tämä? No kärsimätön noista vaihtoehdosta, että tavallaan se, että kun on tekijöitä ympärillä, että oli se mikä yritys tahansa, niin haluaa, että hommat tehdään kunnolla tai ei ollenkaan, että siinä niin kuin on aika tiukka kuitenkin, että kun tehdään porukassa, niin haluaa, että tehdään kunnolla asiat, että kärsimätön, että aika nopeita liikkeitä tarvittaessa, niin on valmis tekemään sitä ja on tehnytkin. Mites, onko teillä joku kokeneempi, vai koetteko ylipäätään tarvitsemanne sellaista, mutta kokeneempi henkilö, joka auttaa tässä nimenomaan niin kuin yrityksen kehittämisessä ja tämmöistä, onko se sitten Libertech tai niin kuin muu taho? Tahota, onko siellä ehkä kenties hallitusta tai muuta, että siellä tulisi niin kuin apuja siihen kehittämispuolelle, että teillä niin kuin kiistatta on se osaaminen, se varsinaan se niin kuin toimintaa, mutta sitten semmoinen, joka auttaisi vaikka visioimaan ja tekemään näitä strategioita ja muita, niin onko tämmöistä sparrausta ollut vielä tähän mennessä? No ei oikeastaan, että se on se Libertech se pääsyllinen siihen, että miten sitä meitä sparrataan, että just niin kuin herättelee ajattelemaan ja just tätäkin puolta, että kun kaverin kanssa perustetaan firma, niin on tiukasti ottanut kantaa siihen, että se ehkä vaatii vielä jumppaamista, että sitä siihen tulisi ulkopuolinen. Joo, sitä ei kannata, sen on oppinut kantapaa kautta, sitä ei kannata niin kuin väheksyä sitä apua, että siellä on vaikka kerran, onko se nyt, tavathan on monet, että se voi olla mentori tai tämmöinen advisory board tai hallitus tai kehittämisyhtiöstä saa paljon tätä apua, niin kuin edellä mainittiin, niin muuta, mutta ainakin tietyllä tavalla täällä päässä niin on huomannut se selkeytti. Sielläkin meni 4-5 vuotta niin kuin puolivahingossa
näin pääsi käymään, mutta kun se on tyhmä, niin se on tyhmä. Mutta se, tullaan tietyllä tavalla siihen kärsivällisyyteen, että kokee, että tässä alussahan tässä tietyllä tavalla vasta olla. Mutta ehkä vähän vähempikin niin kuin pääsee enää hakkaamaan, niin olisi riittänyt. Mutta turhapa sitä nyt enää jahkaalla, että yrittää nyt tässä sitten keskustella näistä asioista niin kuin muiden kanssa, että muut olisi vihmerempiä. Mutta epäilemättä teillä nyt siellä niin kuin hyvin menee, että on se kurialaisuus ja työmoraali ja on tietysti urheiluuran perintönä ja muuta, niin mielenkiintoista nähdä, että mihin te vielä siellä niin kuin yllättäette. Niin, se on, että tavallaan jos tämä haluaa kasvattaa, niin siinä on kuitenkin sijainti on semmoinen, että sitä ei ihan mahdottomiin pysty. Että me pystytään tavallaan palvelemaan tällä hetkellä niin lähialueen hiihtäjiä, että löydetään oikeat välineet ja pääsee testaamaan ja semmoinen luotto siihen, että meiltä saa hyvän palvelun. Niin se on, että tietysti on tullut muualtakin, Suomesta on tullut, kun olet kuulleet, että meillä toimii hyvin, niin ajaneet tänne, mutta se, että sen saisi isommaksi vielä, niin siinä pitää miettiä. Oletteko miettinyt, että siitä toimipaikkaa voisi olla jossain kohtaa ympäri Suomea? Se voisi olla joku teidän oma tai sitten franchising-tyyppinen tai muuta, että siellä on tietyt arvot ja se toiminta on niin kuin samanlaista, vaikka ihmiset on eri pisteessä eri tietenkin. Mutta totta kai olen miettinyt sitä ja Hita ja kaverin kanssa on mietitty sitä, että pitäisikö se vuokattiin perustaa. No niin, kiva. Siitä se lähtee. Se on niin kuin ääne on sanottu. Totta. Joo. Eli tästä tulee suksikaupan Uber. No, en kyllä tiedä, mitä se olisi. Mutta. Ei todennäköisesti niin halpa. Hyvä. Tässä tärkeimmät minun puolestani. Niin kiitos tosi paljon, Kari, ja tsemppiä sinne yrittäjäuralle. Ja käykäähän ihmiset tosiaan pyörähtämässä Pärnällä ja hyödyntämässä Hiihtokulman palveluita. Hei, jos joku haluaa sinun kanssa jatkaa juttua, niin mistä sinut saa kiinni? No, puhelimella saa kiinni ja sitten sosiaalisesta mediasta Instagramissa on ja se voi laittaa viestiä. Ja internetistä löytyy Hiihtokulma.fi. Niin. Joo, kyllä. Ja hei, loppuun vielä kerro jotain, mitä harva sinusta tietää. No, lajivalinta ei ollut hirmu selkeä, että se on hiihto lapsena nuorempana. Sitä kokeiltiin kaikkia lajeja ja ehkä se ykkönen oli niin kuin pihapeleissä toi jääkiekko. Ja sitten lähdettiin paikalliseen jääkiekkoseuran harjoituksiin tai luistelukouluun velipojan kanssa vuotta vanhempi. Velipoika Timo oli ja mentiin sinne. Ja ilmeisesti siinä katsottiin eka taitotasoja alkuun ja Timo pääsi pienpeleihin mukaan ja minut laitettiin luistelemaan kaukalon seinää vasten, että ilmeisesti ei ollut kovin hyvä se luistelutaito, niin se jäi siihen yhteen kertaan, että ei tullut jääkiekkoilija. Siinä ei ollut kärsivällisyyttä. Ei. Hyvä. Mutta ihan hyvinhän tuo sitten lopulta meni. Lajivalinta oli varmaan ihan hyvä näin. No, ehkä se oli oikeasti. Hei, kiitos tosi paljon Kari vierailusta ja kiitos kaikille kuuntelijoille katsojille. Viikon päästä taas uuden vieraan voimin, niin hyvää talven jatketta. Moikkelis.